heybeli laulu tuomuksia. Niin eläisi, et mä varjan vahtia. Mielessäni elää täynyt pelon aistunut kausi. Mitä mä teen, kun se kiihtyy? Eli miten mä saan ahdistuksen niin pois? Välillä menee kiihtyä ja hermostia. Saatan joskus liekkua. Onneksi laulusta ei vähäkään riemunut. Laulu oppinut pahallisesti, ei voisiko ole niin edelleen vaan. Mieti, mitä se joskus tilanteen saattaa, joskus rauhoittaa tai ylikierroksilla. Mieti, miten tilanteen välissä itse hillitään. Väli on levunkausi tai ahdistukausi, niin edelleen vau. Onneksi musiikki rauhoittaa tai räppäri rauhoittaa, niin edelleen. Jutelu on aina hyvä jutella, jos joskus on aistai tai revotoa, niin edelleen.